Forrit on persistä. Ei auki! Tuu sitten! Hehe. Matkatoimistolla. Hiiputtu on. Oli sä reissäkin vielä sitten! Sä reissäkin vielä. Lukeko matkoja myyn? Lukeko joku matkatoimisto? Luulen, koska OS lukee niin. Varmasti lue. Jos ne lukee niin. Sä reissäkin vielä! Mitä? Että hiiputtu. Matka esimerkiksi eilen passapaperin mukana. Himputtu lähti siis ehkä jopa himputtuun. Ehkä jos jopa lähti himputtuun, niin menisin himputtuun siis jopa, jospa himputtuun. Silloin menisin himputtuun. Ehkä siis jopa jospa himputtuun, niin silloin menisin himputtuun. Mutta ehkäpä siis jospa jopa himputtuun, siis jospa jopa himputtuun, niin silloin lähtisin himputtuun. Sitä himputtuun, taakse himputtuun, ehkä siis jospa jopa himputtuun pääkaupunkiin himputtuun. Ja himputtuusta himputtuun. Ja ehkä se vaan olisin himputtuussa, niin silloin menisin himputtuun, niin silloin olisin himputtuussa. Keipakka laskualmasta Ei kun himputtu. Himputtu. Meillä ei ole matkoja Himputtuun, minä haluan himputtuun, sieltä himputtuun. Ehkä jos menisin himputtuun, niin silloin menisin himputtuun, niin se olisi jopa himputtuun. Meillä ei ole matkoja Himputtuun, minä haluan himputtuun, yksinkertaisesti himputtuun, jopa himputtuun, siis ehkäpä, jospa jopa himputtuun. Kun meillä ei ole matkoja, niin vitu himputtuun. Minä haluan himputtuun silti. Käy katso kotaan tietokoneen tästä himputtumaan. Niin, mutta on himputtu asiantuntija himputtuun. Pitäisi tietää, että milloin on mennyt himputtuun. Kun meillä ei oo matkoja himputtu. Minä eikö ois yhtä matka himputtuun, siis ehkä jospa jopa himputtuun. Kun ei oo matkoja himputtuun! Vittuko mee kotteen! Mee kotteen! Mee kotteen! Sinä koet mee kotteen! Mee kotteen! Mee kotteen! Mee hoitoon! Mee kotteen! Pieni munahirmanni! Kyllä se vielä kasvaa. Kuvatulle. Jotakin isoa mun jälkeen on. Herran Jumala sen. Herrakki on tähän kuhtuttu vai ei me niitä naimatouhuja katsomaan tarvita. Piikahan se siellä! Piika! Nonni, hai piika pois! Voi jumalauta! Kahden talon piika! Kahden talon piika! Kahden talon piika! Jumalauta mikä letky! Tulkaa kahtoon! Ei vittu! Kuka helvetti on surmanut Dominot pakastimme? Ingman. Oi vitu Ingman. Se on isoin. Minulla. Aivan! Minä vuonna? 1948. Aivan! Mikäs mies tuo? Antti Ronustappi, Tiena asiakaspalvelu. Aivan! Tiri. Kenellä on isoin? Minulla! Kuvatulle. Mä muistan tää mun reppula. Mitä vittua? Oota! Vai vittu! Niin vittu.
Ai! Mä kuvan jo. Oi vittu. Ihan väärin.